katsotaas nyt. Hello, hello. No moikka, Ton. No moi, Elena. Tosiaan, no, tota, niin. Meillä oli tuossa aikaisemmin toi Panu Huhtanen, ja siellä tuli vähän puheeksi siitä, tota, että mikä siinä oli, että se, kun tota Panu ja toi Riikka Salmia et ottanut puhujaksi. Sen tuo, tarkoitatko Fixitissä? Joo, Fixitissä. Joo, siis ajattelin vaan samalla, kun täällä porukka nyt vähän kyselee sitä, että pitäisi kysyä, niin... Joo, se meillä oli sen toukokuun aikana puhuttu siinä aikataulusta, eli se me tehdään 20.8. Ja sitten sen kaikille OK, Rika Salmi laitoi myöskin vastaus tuossa VK:ssa sekä Panu myöskin laittanut, että se OK. Ja sitten sen yhtäkkiä sitten sanoi, että kesäkuun aikana he sanoivat, että pitäisi vaihtaa sen päivämäärä, koska heille ei pääse. He ovat menossa Kukavirtan tapahtumaan ja sitten kaikki luvat oli, kaikki on järjestetty, poliisi ilmoitettu ja unamuuta. Ja sitten kun he ilmoitavat sitten Kukavirtalle, mikä takia sitten me pitäisi roikkuu sitten heidän osallistumisesta. Semmosta. Okei, joo. Niin, he ovat ilmoittaneet itsekin, että ei pääse, koska heillä on siinä Kukavirta heille tärkeä. Ja sitten se on siinä. Meillä on muita myöskin järjestäjiä, ja joka haluaa mennä järjestäjäksi. Sitten lopussa sitten mietinyt, että no, jos kaksi ei halua noudattaa meidän aikataulu, meillä on jo puhuja, kaikki puhujat ilmoitettu, ja sitten myöskin tuo poliisilupa, eduskunta, tuo vahtimestari ilmoitettu myöskin, että sitten meidän puolelta mietinyt, että emme roikkuu nämä kahden ihmisten takia, sen, tai vaihtaa ohjelmaa kahden ihmisten takia, koska meillä on tapana vuodessa järjestää sitten kahden tuo tapahtuma. Että semmoista. Nyt oli Reformistudio, toi Panu oli laittanut. Sanoin nimenomaan, että en mene Kukkavirta, vaan tule Fixittiin. Panu oli laittanut noin, että... Minä en tiennyt, että hän on tulossa, koska hän itse ei vastannut minun puhelimeen, eikä miten tuo viesti, ei mitään tuo juttuja sitten vastannut. Ja sitten kun meillä on myöskin silloin pelta hänen kanssa, hän sanoi meidän kaverille Jarille, että sen, hän ei halua mitään tekemisessä minun kanssani ja ei mitään tekemisessä Espoon VKK kanssa ja unamuutta, että sitten mä annan sen olla ja mä sain tiedot sitten siinä päivänä, että hän järjestää kanssa mikki. Ennen siitä ei ole puhuttu mitään, että minun näkökulmani hän on menossa sinne Kukavirtaan, sitten Kukavirassa vaan. Joo, toi on vähän hankala vaikea itse sanoa noihin, mutta mä pyrin olemaan silleen puoleton siis noissa asioissa silleen. Mä laitan sulle sen tuo sun messengerin siitä screenshottiin, mikä Panu itse ja Rika Salmi itse sanoi, että sen sopi heille. Okei. 10.8. Ja sitten se yhtäkkiä sitten muuttuu. Joo, toi on vähän hankalia juttuja, mutta kohtahan se on pian sitten uusi, että mites uuteen, onko mahdollista Panu Huhtanen ja Riikka Salmi tulla puhumaan sitten seuraavan? No siinä juttu meillä on jo rakennettu jo, kuka tulee puhujaksi, että se meillä on jo aloitettu se lista, mikä meillä on tullut ja semmoisesta. Onko se niin aikaisin jo valittu? Kyllä, meillä on niin nopea, aikataulu. Että sen ennen kuin tämä juttu loppuu, meillä on jo 3:30 on suunniteltu ja ilmoitettu jo poliisille sekä eduskuntavahtimestarille, että semmoista. Joo, on tässä kyllä vähän se on sitten aikaisemmin. Kun meillä se meidän järjestäjätiimi nopealla vauhdilla, ja mä sanoinkin porukoille sen tuo, joka ei olekaan ollut ennen Fixitin miekarissa, mä sanoin, että... Ja Tuija myöskin kertonut, että meillä on nopea tähti ja meillä on harkinta. Kaikki luvat pitäisi valmis ensin ja sitten meillä on niin paljon tekemistä, mitä me yritetään keksitään siitä tapahtumassa. Ja sitten
Ja sitten nämä kaikki asiat sitten pitäisi olla semmoinen niin kuin suunnittelussa. Nyt Panu laittoi tuonne chattiin, niin kuin tajusimme, että kukkavirta on samana päivänä, niin vaadimme päivän vaihtoja Riikka Salmen kanssa, tuli tämmöinen viesti. Joo, mutta se kesäkuun aikaa. Ja meillä on jo toukokuun aikana oli sovittu porukoiden kanssa, jos Panu muista itse ja Riikka Salmi myöskin. Se oli toukokuun aikana ilmoitettu, onko sen 20. päivä 8. sopi kaikille. Ja meillä on, niin kuin edellinen kerta myöskin vuoden sisällä, meillä on 2 tapahtumaa. Sen takia sitten me laitettiin sitten peräkäin siitä 2 kuukautta yleensä sen tuo peräkäin, koska tuo rahankeruulupaan takia. Niin ja täällä Katja Innanen laittoi viestiä chatissa, että Helena, miksi oli kukkavirran kanssa samaan aikaan, kysytään täällä. No, miten voisin tietää, että kun mäkin en tiedä sen, mikä päivämäärä, ja uskon kyllä, ei ole paljon ihmiset tietää, mikä on kukkavirta. Ja sitten jos silloin kysytty siinä päivänä, miksi sitten ilmoittaa minulle tai muistuttaa minulle, että hei, se on kukkavirta. Ei jankuta sitten jälkeenpäin. Mä en tiedä, milloin se kukkavirta oli. Olihan se varmaan Partisaanissa ainakin ilmoitettu, että, mutta kai se aikaisemmin on ilmoitettu, että se on sitten niin, tiettynä päivänä. Niin, kesäkuun aikana, ja meillä on siinä toukokuussa puhuttu porukka kanssa. Panu itse ja Rika Salmi sanoi, että sopi, ja sitten se on siinä. Sitten kun kaikki sanoo sopi, heti sitten ota yhteyttä poliisille, vahtimestarille ja niistä eduskunnan vahtimestarille. Ja sitten kun meillä ilmoitettu tulee se vaino valkea, meillä oli sitten yritä saada sen lupa kaupungilta ja ne muu taho. Ja sitten kun grilli tulossa myöskin, sitä pitäisi kysyä lupaa kaikilta. Että meillä ei ole yksinkertainen ja pienellä määrällä järjestäjää, se pitäisi tehdä kaikki. Kaikki se aika vaikea. Ja jos ne mietti, että se, niin, esimerkiksi näin, että Panu tulee vaan kansanmikin järjestämään ja ei ilmoittanut mitään poliisille. Se, jos tuolla tavalla tehdä fiksitin porukalle, se meidän tapahtuma sitä ei mene hyvin. Se, me haluamme tehdä se ihan niin kuin semmoinen järjestyksen ja oikein mukaisesti. Eli me tehdään lupa kaikilta järjestöltä ja viranomaiselta, että ihmiset sitten tulee sinne turvallisena ja tietää, että kaikki luvat järjestetty, rauhanomainen, sitten se on siinä. Ja sitten kun kuuntelin, että mikä sen porukka puhuu kansanmikissä, ei kunnioita ollenkaan Fixitin tapahtumaa, koska meillä on puolueetonta tapahtuma, ei saa puhua. Niin tuolla sanottiin, että kukkavirta on, siinä on tietty päivä, se on joka vuotinen, se on tietty päivän aika. Niin, ja tapahtuma 18 päivää. Sen tuo 18. Niin on joo se virallinen, niin. Mutta toi niin. Kukkavirta, se kulkue, niin se on yleensä 20. päivä. No ei, 20. päivä. Viime kertakin ennen korona oli eri päivä. Koska itse olin käynyt kerran sinne. No siitä en tiedä. Että sen takia, että mä en tiedä, miten sen tehdä, ja sitten me vaan miettinyt, että se tehdä sen 2 kuukautta sen jälkeen seuraava tapahtuma, ja jos me tehdään sitten tuo heinäkuun aika, emme voi tehdä, koska sen todella nopeasti menee, ja sitten myöskin ihmiset ovat lomalla, elokuussa on sitten aikaisin, mikä me voimme tehdä, että vielä lämmin. Joten seuraava tapahtuma ei ole kovin kylmä, koska edellinen kerta silloin, kun me järjestimme, se oli liian kylmä meille. Suvi oli ihan tarissa koko ajan ja mullekin, että kun se oli todella kylmä ja kova tuuli silloin marraskuussa. Sen takia mietimme, että no sitten jos se tehdään elokuussa, sitten lokakuun seuraava kerta voimme tehdä, ei tule liian kylmä, koska me mietimme myöskin osallistujille, joka katsoo. Mutta eikö se olisi hyvä jatkossa sitten, jos on tämmöinen, että ei tulisi päällekkäin, niin katsoisi vähän, että mikä se on. Jos on esim. Vaikka toi kukkavirta, niin kuin se on yleensä sitten viikonloppuna siinä
18 päivän jälkeen, niin eikö se olisi järkevä vähän sitten katsoa, että jos tietää, että silloin on mahdollisesti joku muu, niin mikä on no, joka vuotinen? Niin, no juttu valitettavasti todella vaikea arvioida, milloin seuraava kerta tehdä ja una muuta, koska tapahtumaa koko ajan tulee. Ja sitten myöskin, että jos meidän tapahtumaa pitää sovittaa jonkun muun tahon kanssa ja muu taho se juttuja, että kun ei kukaan muistuttaa meitä. Ja juttu on sen näin, että jos kaksi ihmistä siitä, joka jankuttaa ja se puhua sillä tavalla, että miksei ilmoita meille? Miksi sitten sinä päivänä sanoit, että joo, sopii? Chatissa tuli, että me ollaan ilmoitettu Kukkavirasta maaliskuun ensimmäisen kerran. Tässä on se, kato, kun Rika Salmi ja Panu ei ilmoittanut meille. Ja ei kukaan ilmoittanut meille. Eikö ne ilmoittanut? Ainakin mun mielestä Panu sanoi, että ilmoitti. No siinä, katsopa sen tuo sun Messengerissä. Siellä on se tuo todistusaine, että Panu sanoi sopi. Ja Rika Salmi sanoi sopi. Ootas hetki. Hetki pieni. Laitettu, että sopiko kaikille siksi eron EU:sta marssi ja mielenosoitus tapahtumalle tapahtumapäiväksi 20.8.22 ja kellon ajaksi 14. No täällä kyllä lukee ajankohta OK Panu on laittunut. Tässä kyllä lukee no niin. Jo. On kyllä siis täällä. Niin. Tämä on niin kuin toukokuun 27. 20. No niin. Joo. Eli kun kaikki sano OK, sitten mä teen siitä. Otin lupaa seuraavana päivänä sitten. Tässä on kyllä joo, kyllä. Samana päivänä se muistakseni silloin se tuo poliisille. Ja sitten sen jälkeen tuo Helsingin kaupungille ja vahtimestarille ilmoitettu ja kaikki asiat sitten kysytty, miten mahdollista tehdä. Onko tämä niinku julkinen toi, tää, missä on laitettu, että voiko tämä näyttää? Se on VK:ssa. Näytäks mä sen riimiin vai? No näytä vaan, että kaikki tietää. Ei tämä siis mitenkään varmaan niin salainen ole sitten kumminkaan. Ei ole salainen, se on julkisesti. Ootas hetki, mistä se nyt näkyy. Katsotaas tuohon. Toi noin. Sitten pienemmäksi. Tää näkyy niin. Niin tässä se on kyllä juu. On silleen kyllä. Toukokuussa näyttäisi olevan tää niin. Ja meidän kaikki järjestäjät, ne muu järjestäjät ei edes tiedä, että mikä on kuka virta. Ja pahoittelut vaan, että ei kaikki tuli Turusta. Ja sitten myöskin, että kun meillä on niin paljon tekemistä ryhmässä, emme tiedä paljon sen aikataulusta, sitä ja tätä. Ja kun ne muu taho myöskin järjestää syyskuussa, Korhonen järjestää tuo mielenosoitus myöskin sama teema, emme voi laita syyskuussa. Mutta mä en tiedä sitten, olisiko se sit vähän tullut siinä väärinkäsitys, että sitten vasta myöhemmin tajuttu, ai niin, se on se kukkavirta samaa. Että sekin voi tietysti tuossa olla tuo juttu, että en tiedä. Niin, mäkin tiedän vasta sen jälkeen, kun on puhuttu, että kukkavirta tulee samana päivänä. Mutta mitä voin tehdä, että kun päivämäärä on lyötty ja ihmiset on ilmoitettu, ja sitten myöskin sen tuo poliisi on ilmoitettu, nämä kaikki jutut on ilmoitettu, ja kaikki asiat on näin menee. Ja sitten kun katsoo aikataulu, mikä se sopi aikataulun kanssa, emme halua samassa kuussa sitten tulee sen tuo päällekäin toinen järjestämä kanssa, koska haluamme kunnioittaa, miten tuo Korhonen järjestämä ja sitten myöskin tuo aika, se emme halua se kilpailla kenenkään kanssa. Me haluamme tehdä ihan niin kuin mikä pitäisi olla, eli ihmisille, kansalle, pitäisi sitten jotain, se kun mä huomasin ja tiedän itsekin, että jos mä laitan syyskuussa, sitten porukka menee pohjoisesta kaksi kertaa Helsinkiin,
tähän aikaan ihmisellä ei ole rahaa. Ja jos kerran tuo matka maksaa 50 euroa pitäisi maksaa kuukaudessa tämmöinen mielenosoituksen varten. Ei kaikilla rahaa sellaista. Joo, tuolla chatissa tuli, että just miksi vääntää ollut ja mennyt ja eteenpäin, nyt puhutaan yhteen. Niin joo, kyllä joo, mun mielestä kanssa, no niin, että parempi. Joo, pitää jatkossa vaan mun mielestä toi, tietysti ettei menisi just tämmöiset, mitkä olisi vähän niin kuin varmaan, mitkä haluaisi varmaan porukka tulla kumpaankin, niin sitten se on vähän huonot valita. Mutta jatkossa mun mielestä kannattaa siihen vähän katsoa sitten, jos on tiedossa joku, mikä on joka vuotinen juttu, niin ehkä silleen kattaa vähän ehkä silleen, että ei tässä, ei mullakaan tarkoitus, että ruvettaisiin riitelemään, että parempi tässä niin kuin jotenkin niin kuin porukalla näin, saada pitää. Se kondikseen, niin. Että. Niin. Että. Ja semmoisella tavalla, mitä olen huomannut, että kentällä meidän isänmaalliset porukkaat rikontuu ja sitten se vain oma ego mukaisesti ja tollainen, että miksei voisi olla se, no se on mennyt jo ja tulossa uusi. Ja sitten kun mietinyt, että mikä fixitit on, se, mikä me haluamme tehdä, se haluan pitää Jane Mäkinen ja Suvi Ahonen tuo alun perin järjestämä pysyy sama systeemillä, pysyy sama tuollainen konseptilla, eli puolueetonta tapahtumaa. Nyt täällä tuli, ootas hetki, mä Taneli Hämänen laittoi, VKK:lla oli kokous 20. päivä Savonlinnassa, miksi kaikki on päällä, oliko Anon hiljentämisyritys? Mä en tiedä, onko silloin ollut joku VKK-kokous? Siellä oli se eduskuntaryhmän kokous ja sitten tuo, mikä se ehdokkaat tuollainen kokous, eli kaikki ehdokkaat kutsuttu ja olin myöskin kutsuttu sinne, mutta sitten olin kertonut, että meillä on täällä Fixitin mielenosoitus ja mielenosoitus on tärkeä minulle. Joo, ja kyllähän se totta on. Ja he tietävät sitten myöskin, että niin he tietävät myös ja kunnioitavat myöskin, mikä on minun ajatukseni, että se mikä mun pitäisi tehdä ja unamuuta ja sitten. Ja sitten meidän järjestäjäryhmä on vaan järjestää, mikä me haluamme tehdä ja mikä me pitäisi tehdä. Semmoista. Vaikka saan kutsua Savonlinnaan siellä kivaa porukkaa ja hienoa porukkaa ja semmoisesta, mutta kun mulla on päivä sovittu ja lukittu, mä en halua, että ihmiset, joka osallistujat, joka on jo ilmoitettu, että meillä on tapahtuma, sitten pitäisi peruuttaa sen takia politiikan menoihin. Semmoisesta. Se ei semmoista, että mä oon Helenanna, mä oon aktivistina, mä haluan myöskin se politiikan lisäksi, minä haluan tehdä jotain kansalle. Joo. Semmoista. Nyt tuli täällä se Taneli, jonka on Antiva. Voi perkele, mä en oikein suosi Antivaa kyllä, että ei perkele. Mitäs mieltä Helena Antifasta? Ai Antifa, mä oon Antifa, voi hyvänen aika. Ei kun chatissa on kuulemma Antifa joku Taneli, niin mitä mieltä oot Antifasta? No, Antifa on Antifa, että mikä mä tiedän, että jotkut Antifa tällä hetkellä aika paljon myöskin muuttuu isänmaalliseksi. Antifa on ihminen myöskin, että pitäisi myöskin tajua, että he ovat välillä hukassa. Mä en oikein kyllä sitä Antifaa, kyllä mä mielestä se pitäisi toi sulkea koko Antifa ja myös se Piffi-sivusto, niin, no ne on kyllä ihan järkyttäviä sivustoja. Kyllä, joo. Mutta tietysti on, jos sieltä nyt kääntyy sitten tuohon isänmaalliseen porukkaan, niin se olisi kyllä se hyvä, mutta parannuksen tekisi. Mutta Antifa on kyllä, ja nämä piffit, nämä on kyllä vielä Suomen turmi, on kyllä sitä mieltä. Niin, no siitä pitäisi kyllä se, mä voin sanoa, että se on maanpeturi. On Antifa, kyllä. Niin, se, sillä tavalla, että häpeä Antifa. Joo. Mä itse maahanmuuttaja, mutta todella surullinen, kun katsoo, miten nuo suomalaiset antifat tekee omalle maalle sillä tavalla, että ja sitten kun maahanmuuttaja itse pitäisi herättetään porukkaa ja sitten miettiä, että miten nämä kentällä pitäisi tehdä ja sitten mua harmittiin, kun isänmaalliset porukkaa sitten mietti pelkästään oma egonsa ja oma etuensa ja sillä tavalla, että ei kivaa. Se on surullista. Oh, joo. Että me
poistaa sen menneisyys ja jatketaan eteenpäin ja katso sitten yritä sopusuhteen kaikkien kanssa ja välillä katsoa peili. Että ei syytä toistaa, vaan sitten mietiä, että miten voimme tehdä ettene ja yhteistyö kaikkien kanssa. Niin, kyllä se pitäisi yhteisiiden kyllä puhaltaa tässä isänmaallisessa porukassa, että et se on, niitä on ikävä kyllä niitä riitoja tulee, mutta niitä pitäisi sopiakin, pystyä sopii. Puhumalla se on paras ratkaisu. Niin, pystyy. Ja sitten mikä mä huomasin myöskin, että joku haluaa järjestää tuo miekkari, mutta ei järjestää lupaa. Oikein sillä tavalla lupaa, että ilmoitusta ja unamuuta siitä. Ja sitten kun poliisi sitten alkaa tulee sen perää, sitten se siitä miettii, että miten se tapahtuu näin, miksi tapahtuu näin ja tollainen. Sitten on vaan syytä poliisille. Siitä sitten pitäisi miettiä myöskin, että miten voisi tehdä parannusta. Ja sitten se, jos se huutaa koko ajan poliisille, mikä mä mietin, että no poliisi on ihminen myöskin, he saavat palkkaa ja heillä on johtaja. Ja joskus pitäisi noudattaa, mikä johtaja sanoo, että se sillä tavalla, että sen, no tietysti, että korruptiopoliisi on olemassa, ihan niin kuin valtiotyöntekijäkin voisi olla korruptiossa ja ei noudata sääntöjä ja unamuuta, mutta ei kaikki samalla tavalla, että jos me tehdään ilmoitus ja mustavalkoisena näkyvillä, sitten ei kukaan sano mitään. Se on laillinen tapahtuma ja laillinen tuo konsti ja tollainen, mikä voi todistaa oikeudessa. Joo. Mitäs, onko siellä lisäkysymyksiä? Sä et voi niitä välillä ottaa kyllä. Välillä. Ai niin, oliko mulla jotain muuta kuin tuolla aikaisemmin oli? Nämä on vähän välillä täällä hankala. Tämä oli niin pitkä puhelu Panun kanssa, niin tässä vähän meni niin. Niin, täällä oli aikaisemmin tullut täällä, mä kysyin aikaisemmin noita kysymyksiä. Onko Fixit rekisteröitynyt, mikä uhvistys, johon kuka tahansa voi, joku yhdistys, sen näköjään kirjoitusvirja, niin johon voi kuka vaan liittyä? Fixit tällä hetkellä ei ole vielä rekisteröitetty yhdistys. Meillä on kansanliike, mutta kyllä se sitä oli mietitty, että tehdä yhdistys semmoista. Ja sitten meillä on tuo alkuperäinen porukka mukana ja sitten semmoista, että me harkintaa sen asian, mutta me ollaan aktivisti ja miettinyt, että jos perustetaan yhdistys, tarkoittaa, että sitten meillä pitäisi tehdä sanollisesti työt ja kaikki juttu, että onko ketään meistä jaksaa sen tehdä kaikki sitten siitä. Ja meillä on me panostamme sitten mielenosoitukseen siitä varten, että jos me perustetaan yhdistys, meillä pitäisi olla jäsen myöskin. Tuleeko jäseniä ollenkaan ja kuinka paljon voisi tulla, koska yhdistyksen perustaaminen sekin maksaa. Ja sitten jos me tehdään sen yhdistystili, sekin maksaa aika kallis. Ja sitten myöskin meidän pitäisi olla toiminta koko ajan. Olemmeko valmis siihen, että sen takia, että vähän mietit, että pitäisi miettiä koko ryhmän kanssa, mutta sitä ei voi sulkeudu sen tuo idea. Niin joo, täällä kysyttiin, mäkin mietin kanssa, miksi ei tullut se Teuvo Hakkarainen puhuun, kun eikö se ollut viimeiseksi tarkoitettu puhujaksi? Joo, no hän on ulkomailla ja sitten kun no tiedät, että hän on Honduraksessa ja aika pitkä matka, niin se ei voi, niin se lentolippukin pitäisi suunnitella etukäteen siitä ja sitten kun hän itse ei pysty järjestämään se lentolippu siitä, että tarvitsee avustajia ja unamuuta, mutta hänellä on sielläkin tekemistä. Sitten kun vain 10 minuutin takia tulee tänne päin, sitten se vähän vaikeaa. Semmosta, että joo, se voi olla jo vähän hankala. Niin eikö se ole, niin se on europarlamentti vai mitä? Kyllä, joo, okay. Europarlamentikko, joo. Kyllä. Joo. Joo. Onko sulla niinku, minkälainen, onko sä niinku tota miettinyt nyt sitä seuraavaa, että
että miten vaikka parantaisi seuraavaa miekkaria, fiksittiä? No, mikä voimme parantaa seuraavaa miekkarissa, toivon, että paljon enemmän kansallispukuja, koska siitä näyttää suomalaisuutta ja sitten myöskin, että mä haluan, että Suomen identiteetti näkyy paremmin. Ja kun Suomi menettänyt identiteettinsä jo monen vuoden, että siitä mä haluan enemmän ja toivonkin, silloin mä laitoin siinä viestiä, että toivon paljon se tuossa kansallispukuja sitten tulee meidän mielenosoitukseen. Marsissa toivon enemmänkin, koska se siinä aika hieno näköinen, jos on eturivissä sitten kansallispukuja ja miesten tuo pukuja tarvitaan, että maahanmuuttajana mä haluan, että mun lapseni ja sitten ne mun maahanmuuttajat, jotka asuu Suomessa, tietää, että Suomessa on kansallispuku ja siitä pitäisi ylpeä siitä, että kun mietin, että esimerkiksi tuo Linnan juhla porukaa vaan käyttää sen tuo taiteilijan puku ja sitten mikä sen kallis, arvokas ja tuollainen mekko, mutta ei paljon, joka käytä sen kansallispukuja. Siinä se tulee eri tunnelma, mikä on itsenäisyys Indonesiassa, eli mun kotimaassa, kuin itsenäisyys Suomessa. Meillä Indonesiassa käytämme se meidän omaa kansallispukua, mikä meillä semmoista. Ja semmoisesta mä haluan katsoa enemmän kansallispukuja. Ja tietysti mä haluan tulevaisuudessa katsoa, ja kun menen kauppaan, mä voin käyttää Suomen markkaa. Niin joo, markat takaisin. Kyllä mä muistan kyllä. Markat kyllä, vaikka nuori oli silloin, mutta eikä oli kyllä vaikea niitä euroja opetella, mutta markat kyllä muistin niin. Silloin, että markat oli helpommat kyllä käyttääkin. Joo, mulla vielä markka, Suomen markka on mun lompakossa mun ensimmäisen tuo palkka silloin ja sitten miekarissa oli näytänyt myöskin mun Suomen markka, se mulla on vielä myöskin tuo kolikoita mun lompakossa tossa ja sitten miettinyt välillä, että kun tuo 10 markkaa melkein sama kuin 2 euroa. Sitten mietin välillä, että hetkinen, mikä nämä, onko nämä markka vai euro. Välillä on melkein sekoitettu. Että kun joo, mä tosiaan kun tuosta puvusta puhuit, niin meikä ajattelin, että mä laitan seuraaviin tuota virkapuvun nyt, kun ei ole niin kuumaa. Nyt ei viittinyt, kato, kun oli niille lämmintä, niin ei viittynyt. Nyt virkapuku lähtee päälle, niin kuin tämä verikauha ja sitten toi takki. Ja nämä housut on kanssa hyvät mulla. Ne housut pitää olla kanssa kunnolliset tämmöiset. Joo. Niin, seuraava kerta meillä on lokakuussa. Se on vähän kylmempi, että pitäisi valmistaudua sitten vähän lämpimämpi. Ei sillä ole vielä niin kylmä ole kumminkaan. Että... No ei ole vielä, niin, mutta jos ei joku kylmempi veri. Niin, ja no ei sitä ikinä tiedä, jos tulee kunnon talvi jo alkaa heti ja kovat pakkaset, parikymmentä, 30 astetta. No ei ihan 30 toivon mukaan ainakin. Ei ole pitkään aikaan, ainakaan täällä, niin kuin ajatellaan, Etelä-Suomessa on ollut niin kovia pakkasia, mutta muistan joskus kyllä oli ihan sitä 30, niin se oli aika vilutti kyllä vähän, pitää olla enemmän vaatetta vaan päällä. Joo, semmoista juttua, mikä minä toivon, ja se on siinä. Ja sitten, mikä minä toivon myöskin, enemmän porukkaa sitten, jos haluatte sitten puolustaa Suomi, pitäisi näyttää myöskin pois ohvalta ja mennä kentälle, ja katsoa, kuinka paljon porukkaa siinä, että joka huuta ja taistella, yritä taistella ja semmoisesta, että jos vaan kotona sohvalla, sitten ei tule mitään. Ja siinä sitten vaikea sitten vaikuttaa mitään. Niin, se on joo, että pitäisi lähteä sinne paikan päälle. Ja... Kyllä. Ja me tarvitsemme apua myöskin rahan keruussa, koska meillä on niin paljon juttuja, mikä me pitäisi järjestää. Ja toivon mukaan enemmän tuo rahaa tulee tilille, voin auttaa sitten porukkaa, joka tuli kaukana, että voi maksaa sen heidän tuo matkustuslippu tänne Helsinkiin ja sitten myöskin, että se voi tehdä jotain lisää parannusta ja sitten myöskin sen järjestää jotain ylimääräistä
siitä, mikä voimme antaa ilmaiseksi katsojalle tai osallistujille semmoista. Joo, onko teillä muuten mitään semmoista YouTube-kanavaa tai TokenTube-kanavaa? Löytyykö? Meillä ei ole vielä. Me tarvitsemme strimmaja, virallinen strimmaja, joka sitten strimmaa meidän tapahtuma alusta loppuun ja semmoisesta, että mikä on ainoastaan meidän tapahtumassa ja semmoista meillä ei ole vielä kysytty kaverille, mutta hänellä ei ole kalusto siitä varten. Sitten hän on todella hyvä tuo kuvaaja, Petri. Joo, kyllä se olisi ihan hyvä katoa. Se tietysti sitä, kun vielä mainostaa sitä kanavaa. Ja sitähän tietysti olisi hyvä katsojiltakin kysyä, että mitä mieltä on miekkarista. Ja sitten jos on mahdollisesti joku haluaa ehdottaa jotain vähän niin kuin, jota, mitä parannettaisi tällainen. Niin. Joo, kyllä. Se on aina no, hyvä meillä kansalta kysyä, katon. Niin. Joo, meillä on nettisivu fixit-finland.com. Sitä myöskin sähköpostiin voisi laittaa ja sitten voi laittaa minullekin tuo YV-viesti Facebookissa esimerkiksi. Tai mikä se sähköposti, jos joku haluaa vaikka katsoa laittaa jotain, että mitä olisi parannettavaa tai jotain tämmöistä? Mä katson se. Mä voin laittaa sulle sen tuo meidän nettisivu. Se on aina hyvä kehittää, katson noita miekkareita vähän, että pikkusen miettii, aina pikkasen parantaa. Olihan siinä mun mielestä ei se huono silleen ollut kumminkaan. Että joo. Mutta jos joku vähän ammattilainen vielä haluaa sanoa sitten, että mitä mieltä on. Joo, olin laittanut sinulle sen sun Messengerissä sen meidän nettisivu. Joo, tossa mä laitan tonne chattiin vaikka se. Se haluaa porukka mennä kattoon sitten, niin tuossa ei. Joo. Pitää laittaa uudestaan toi. Ja tietoa meistä siinä puolella, alapuolella on näkyy se sähköpostiosoite. fixit-team@eueuro.info. Tossa joo. Nyt tuli chattiin se. Joo. Noin. Nyt siellä näkyy, että pääsee sinne tsekkaan. Joo, tässä ei nyt pysty silleen, että olisi ollut tietysti, jos tämmöiseen olisi ollut hyvä, että olisi joku muun ottanut kanssa puheluun mukaan, mutta tässä ei ole semmoista mahdollista mulla nyt, että voisi ottaa, jos joku haluaisi tulla jutteleen Sam kanssa. Ja tässä ei ole mahdollista, mutta katsotaan joku kerta semmoinenkin lähetys, missä pystyy liittyyn kanssa, että semmoisiakin voi tehdä. Ja meillä on tässä vielä sitten tämän puhelun jälkeen kansan mikki. Tässä on myös vähän niin kuin kansan mikki, että kaikki saa soittaa mun lähetykseen. Tämmöinen kanssani. Okei. Niin kuin yleensä mulla on näissä, että mulla otankin puheluita, että kaikki saa soittaa, ketä haluaa. Niin. Joo. Mutta onko sulla vielä jotain, haluatko sä vielä jotain sanoa? Niin. Joo, no viesti kaikille, että meidän Fixit Wall 4 tulee sen 20. päivää lokakuuta 2022 ja kellon aika kello 14 Rautatien torilta. Sitten kokoontuu meidän eduskuntataloon ja eduskuntatalossa alkaa kello 15 viiva noin kello 18. Joo, semmosta. Silloin. Joo, mä oon tulossa kanssa siihen ja ensi kuussa menen sitten sen Korhosen järjestämään, että kyllä mä noita kuvaan, että joo. Moniakin tapahtumia. Joo, ja jos joku haluaa, tulee sen meidän virallinen strimmajaksi, sitten voitte sitten ota yhteyttä minulle tai Tujalle. Joo. Tuja Suni, joo. Siellä tuli karppalaitto Tanakalle, että terveisiä, ei miekkarin samaan aikaan kuin kukkavirta, joo. Siellä tuli viesti. No, ensi kertaan kyllä sitten muistaa sen, että ensi vuonna on se sitten just silloin, niin ehkä silleen kannattaa vähän, että se on sitten, kun se on kumminkin aika monenkin sinne haluaa lähteä sinne toiseen tapahtumaan ja näin.
Ehkä voisi olla hyvä myöskin, jos kuka virta järjestäjä ottaa minun yhteyttä ja kerron meille, että milloin heillä on, koska muistakseni tapahtuma on 18. päivä 8. Ja jos he haluavat tehdä sen joku eri päivä kuin tapahtumapäivänä, sitten voisi kertoa sen minulle tai meidän tiimille. Mutta se on varmaan pitkälti sen takia se järjestetään eri päivänä, kun se useasti se 18. päivä, niin se on viikolla. Niin siinä on vähän huono, että monikaan ei sitten pääse sinne, että sinne ei tulisi paljon porukkaa. Että se on just varmaan just tarkoituksella laitettu, että se aina sitten menee viikonlopulle. Ehkä veikkaisin. Lähin viikonloppu just tuossa chatissa tulikin, niin kyllä. Joo, okei, joo. Mutta joo, meillä on tässä yleensä otetaan toivebiisi soittajalta, niin mikäs haluaisit toivebiisin, että soitettaisiin? Ai mulle, minäkö? Niin. No, mikä mä haluan, varmaan se sitten Maamme laulu. Maamme laulu? Ai. Joo. Katsotaas, mikähän se on sitten esitteen. Katsotaas. Joo, mä etin täältä jonkun Maamme laulun, kun niitä on moniakaan, ketkä on esiintynyt. Mä etin niin, mutta ei mitään. Kiitoksia sulle puheluita ja tälläinen. Joo, kiitos sulle kutsusta ja kiitos kaikille, kun kuuntelee minun ääni. Joo, ei mitään. Me jatketellaan täällä nyt lähetystä ja ei mitään. Joo. Hyvät viikonloput. Joo, kiitos samoin. Juu, no, pori niin, ensin. Moi.